Ja tervetuloa Suorituskykyvalmentaja podcastin pariin pitkästä aikaa. Paikallahan on Juho Kuusisaari ja Velu Immonen sekä allekirjoittanut Aki Laitinen. Mitäs veljille kuuluu? Kiitos, hyvää. Pitkästä aikaa. Ajatus oli käsittääkseni uudelleen lämmitellä tätä podia. Meillähän on muutama uudelleen lämmittely tässä jo vuosien varrella taustalla. Ja nyt on vähän pidempi suvanto tässä välissä, niin meillä käynnistyy koulutustoiminta keväälle ja podi seuraa siinä perässä. Vai toisinpäin? Vai toisinpäin. Kiva saada Velun mukaan. Veluhan on ollut podeissa kuulolla ja äänessä muutaman kerran aiemminkin, mutta mehän nyt kahdesta olla pääsemässä näissä länkytetty. Se on totta. Ennen kuin päästään Velu ääneen, niin missä päin maailmaa Kuusisaari vaikuttaa? Oulussa. Kiitos. Ole hyvä. Velu Immonen, tervetuloa. Kiitos. Toista kertaa jo paikalla, että ei muutamista vielä puhuta. Taisi jäädä sinne mökkireissun grillikodan nauhoituksiin. Mun podivierailut. Mutta täällä taas. Siitä on aikaa. Siitä on aikaa. Missä päin maailmaa sä vaikutat? Tällä hetkellä Southamptonissa, Isossa Britanniassa, väikkäriä puuhastelemassa. Tässä juuri tälläkin hetkellä mittausten välissä ensimmäiset ultrat tuossa aamulla tehty ja nyt pariksi tunniksi tänne nauhoittelee ja sitten iltapäiväksi jatkamaan, että kiirettä pitää. Jaha, data laulaa. Kyllä. Sä oot päässyt sitten nopeasti kovimpaan ytimeen siellä. Joo, ei ole jääty pyörittelemään peukaloita. Ei kauan pyöritelty. Se ekat puoli vuotta meni sullain vähän mietiskellessä, mutta kyllä sitten heti pääsi tosi toimii. Mikäs sulla on väitöskirjan aiheena? Voiman ja lihasmassan suhde, eli vähän tämmöinen, voisiko sanoa, teoreettisempi aihe. Että yksi niistä sellaisista perinteisistä, mikä on ihmisellä usein pidetään itsestään selvänä, että totta kai lihasmassa vaikuttaa voimantuottoon, mutta kuinka paljon ja missä tilanteessa ja minkä takia on ehkä enemmänkin ne kysymykset, mihin harvemmin sitten tällaista niin kuin selkeää vastausta on. Että hyvin pitkälti sellaista filosofista kautta tilastollista työskentelyä, pari interventiotutkimusta vielä siihen päälle sitten, että saadaan ladattua näitä yhteyksiä sekä kausaalisia että sitten ihan tämmöisiä assosiaatioita. Ketä sulla on ohjaajina? James Steele, Lee Bridgers ja sitten tuli viimeisimpänä tämmöinen Loenneken Labrasta tuore postdocki tekemään työtä tuohon Solentin yliopistolle, niin hän on sitten Vic Wong ohjannut mua kanssa sitten. Ne on Loenneken Labrassa nimenomaan tätä kysymystä tarkastellut, niin siinä tuli sitten sopivaa saumaa ja ottanut sitten paljon ultraäänen opiskelussa ja toisaalta niin paljon tämmöisiä tutkimuskysymyksiä myös, mitkä itselle kiinnostaa. Että esimerkiksi cross-edukaatio on yksi aihe tässä ensi lukuvuonna ja nyt katsotaan lihasturvatusta PFR-harjoittelun myötä ja niin edelleen. Nämähän on mielenkiintoisia aiheita siitäkin näkökulmasta, että nämä on vähän sieltä käytännönläheisemmästä päästä kuitenkin niin Kyllä. Tällaisille meidän kaltaisille valmentajille ja käytännön työtä tekeville, niin sieltä tulee nopeastikin sitten ihan mielenkiintoista tietoa, vaikkei me tietenkään sieltä suoraan käytännön sovellutuksia saadakaan, mutta saadaan kuitenkin jotain semmoista, mikä ohjaa vähän helpommin sitä käytännön työkenttää kuin sitten mitä välillä taas liikuntatieteessä mennään hyvinkin sinne teoreettiselle tasolle. Saadaan mekin vähän uskottavuutta tähän hommaan. Niin, on jotain oikeatakin näyttöä. Hei, meillä on ollut pikkusen taukoa tästä podista. En edes viittinyt katsoa, mikä on edellinen jakso, mitä ollaan
tallennettu, mutta sen mä nyt ainakin varmuudella muistanko mä varmuudella, että viime vuonna ei äänitetty yhtään jaksoa. No on sitä aika kauan, jos mullekin kasvoi parta välissä. Mutta ollaan tässä välissä ehditty puuhailla kaikenlaista. Ja toivottavasti vähän taas tuoreimmilla ajatuksilla ja aiheilla ja uusilla näkökulmilla. Vaikkei nyt tietysti maailma ole tässä mullistunut, mutta toivottavasti pystytään tuoda näihin jaksoihin taas jotain vähän uutta sisältöä. Ehkä yksi syy siihen podi-innostuksen laantumiseen olikin se, että varmaan meillä kahdestaan tuntuu, että alkoi sitten vähän ne samat aiheet ja teemat ja jutut pyörimään siinä kehää, mistä sitten muutenkin kahdestaan keskustellaan, niin varmaan tauko siinä mielessä myös on tehnyt hyvää. Joo, me ollaan aika paljon, tietysti me ollaan koulutettu koko fyysisen harjoittelun skaalalla, mutta aika paljon ollaan puhuttu nimenomaan voimaharjoittelusta ja puhutaan varmasti jatkossakin, koska se nyt on meidän niitä lempiaiheita. Se oli muuten Vissyn avaamisen ääni, mikä kuuluu ihan saumattomasti Suorituskykyvalmentaja podcastiin. Kyllä. Näinkin lähellä voimaharjoittelututkijaa, niin totta kai hyödynnetään sitten myös se mahdollisuus tässä. Mutta kyllä meitä kiinnostaa laajemminkin kaikki, mitä fyysisen harjoitun kentällä ja myös kuntoutuksessa tapahtuu, ja ainakin itse näitä kaikkia alueita, oikeastaan kaikki, mikä liittyy liikuntaan ja liikunnan ja terveyden yhteyteen ja liikunnan ja suorituskyvyn yhteyteen, niin ainakin itseä kiinnostaa, ja niitä tulee nyt päivittäin luettua niitä tutkimuksia, ja toivottavasti saadaan sieltä ammennettua uusia ideoita. Tässä nyt itsellä on aika paljon aikaa mennyt näihin yrityshommiin tässä viime vuosina, ja nyt tuntuu, että on taas enemmän paukkuja tähän ja myös kouluttamiseen, ja mielellään niitä teen. Mutta eiköhän me mennä tämän päivän aiheeseen, ja päätettiin, että lähdetään liikkeelle tällaisella voimaharjoitteluhistoria-katsauksella. Se oli itse asiassa aika hyvä uppoutuminen itseltäkin tähän aihepiiriin ja miettiä sitä, koska tietysti aina jokainen syntyy ja elää siinä ajassa, mikä kulloinkin annetaan, ja se tietysti korostuu siinä, ja nyt me eletään sellaisessa ajassa, missä tieteellistä näyttöä on kertynyt meidän elämänhistorian aikana valtavasti, mutta voimailua on tehty ennen meitäkin, ja sieltä on hauska lähteä katsoa, että miten se maailma on kehittynyt, ja voisi sanoa, että vaikka internet on täynnä tietoa, niin kuitenkin kyllä sitä tietoa on kaikkein eniten nimenomaan tältä meidän ajalta, ja sitten kun mennään jo vaikka 1900-luvun alkuun, jolloin silloinkin on jo tehty tieteellistä tutkimusta ja on harjoiteltu ja tehty vaikka mitä, niin sellaista dokumentaatiota ei ole ihan niin helppo löytää kuin sitten taas tästä tuoreemmasta tiedosta. Mutta jotain me ollaan saatu sieltä kaivettua. Mitäs teissä ylipäätänsä herättää mitä ajatuksia herättää tämmöinen historiakatsaus? Kuitenkin puhutaan kaikille meille tärkeästä aiheesta voimaharjoittelusta. No siinä on varmaan semmoinen näkökulma, että toki mekin ollaan kaikki innokkaita voimaharjoitteluskenen harrastajia tavalla tai toisella, ja semmoisia faneja, jotka tykkää varmasti vähän vuodesta ja ajasta riippuen seurata eri voimalajeja, sitä mihin se homma tavallaan kehittyy, ja siinä mielessä kun miettii näitä menneitä vuosikymmeniä tai vuosisatoja jopa, niin sehän on niin kuin mielenkiintoista katsoa taaksepäin, että mistä ollaan tulossa ja miten se koko kulttuuri ja harrastus on muuttunut tai muuntautunut, mitä eri sivuhaaroja siellä on. Mutta sitten ehkä itselle etenkin, kun teen kuitenkin valmennuksessa päivätyötä, niin tulee siihen sitten myös peilattua aika paljon sitä kehitystä. Ja kiinnostaa tietenkin, että miten asioita on tehty aiemmin ja miten niitä tehdään nyt ja minkälaisia yhteyksiä siinä välillä sitten mahdollisesti on. Onko Velu joutunut tutkijana tai saanut tutkijana perehtyä myös siihen historiaan, mistä ollaan tultu tähän päivään? Joo, no etenkin niin kuin näissä omissa aiheissa, mitkä monet suoraan sanottuna perustuu jonkinlaisiin väärinkäsityksiin enemmän tai vähemmän, niin moni
tutkimuskysymys siinä, kun se herää, niin ensimmäiset tehtävät, mitä siinä tulee esiin, on yleensä katsoa, että mistä tämä on tullut, että mistä kaikki juontaa juurensa. Ja sanotaan, että hyvin nopeasti päästään 90-luvulle, ja sitten kun päästään 90-luvulle, niin päästään 1800-1900-luvun vaihteeseen. Ja että niin kuin sieltä hyvin moni niin kuin asia juortaa juurensa, että jo silloin ollaan tehty jonkunnäköisiä johtopäätöksiä, ja se viesti on vähän muuttunut matkan varrella. Ja joka kerta, aina kun kaivaa sieltä sitten niin kuin 1900-luvun alusta jonkun oppikirjan internet-arkaivista esiin tai jotain muuta, niin tulee vähän yllätyksenä, että miten paljon silloin ollaan jo tavallaan tiedetty, että ei tässä mitään maata mullistavaa muutosta tapahtunut liikuntatieteen saralla sinällään, että toki niin kuin en vähättele yhtään sitä tutkimusta, mitä tässä on tehty, ja kaikki on tärkeää, ettei niin kuin sen puoleen, mutta kuitenkin yllättävän paljon on tiedetty jo silloin, ja niin kuin jo antiikin Kreikasta asti on sitten niin kuin sellainen ydinviesti on säilynyt samana, että mitä täytyy tehdä, että pysytään terveenä, ja että mitkä on keskeisiä asioita sitten sen kannalta, mutta on sieltä sitten toki sitten asioita, mitä on mennyt ihan täysin päälaelleen, on tietenkin menty siinä sitten eteenpäin, mutta joo, joka ikinen tutkimuskysymys melkein niin lähtee sieltä, että mistä tämä väite on tullut ja mistä kaikki on saanut alkunsa. Sama ilmiö varmaan näkyy hyvin. Sitten jos miettii nimenomaan puhuin tästä valmennuksen näkökulmasta, niin meillähän tietenkin menneinä vuosikymmeninä pitkällä ajalla on valmentajia ja urheilijoita ja tiimejä, jotka on saanut aikaa kovia tuloksia, niin samalla tavalla tietenkin voi olla, että siellä on todella fiksuja ja hyvin tätä päivää muistuttavia harjoitusmenetelmiä. Ja me tietenkin saadaan sit jatkuvasti lisää tietoa ja opitaan ymmärtämään niin kuin, erilaisten harjoitteluun liittyviä adaptaatioiden taustaa ja tämmöisten niin kuin harjoitusmenetelmien vaikuttavuutta elimistössä ja yksityiskohtia, miksi jokin toimii, miksi jokin ei toimi. Mutta vähän sama ilmiö näkyy siinä käytännön puolella, että pyörää nyt ei ole kuitenkaan vielä keksitty uudelleen, että käytännössä meillä sitten tarkentuu tietyt näkökulmat ja tietyt mielipiteet saa joko vahvistusta tai sitten menettää sitä. Pikkuhiljaa sitten rakennetaan parempaa ymmärrystä, mutta aika harvoin, vaikka nyt sitä voimaharjoittelupuolella, niin mitään mullistavia, maata kääntäviä ja tämmöisiä niin uusia keksintöjä yhtäkkiä tulee esiin. On onnistuttu saattamaan toteen jo niin kuin monia vuosikymmeniä sitten samalla tavalla kuin nytkin. Niin, se on ihan varma juttu, että ihminen on aina ollut kiinnostunut suorituskyvystä ja terveydestäkin niissä puitteissa, miten se on milloinkin ollut mahdollista, ja sitten tavallaan vasta myöhemmin modernilla ajalla siihen on tullut se näyttöön perustuva, jos ei nyt vaatimus, niin ainakin jonkinlainen mahdollisuus siihen mukaan, mutta niin kuin Velukin sanoi, että jos fyysisen harjoittelun kulttuuri, jossa itse asiassa ja rakennettiin myös tällaisia, jos ei nyt kuntosalia, niin ainakin gymnasium nimellä olevia harjoituspaikkoja, eli urheilukenttiä, jossa sai harjoitella sitä fyysistä suorituskykyä, ja tietysti tarkoituksena pohjimmiltaan sotatarkoituksiin sitä kehittää niitä miehiä, jotka siellä harjoitteli, mutta sieltähän se nyt ainakin perinteisesti ajatellaan alkavaksi sitten tämä fyysisen harjoittelukulttuuri, ja siellä on ollut ihmisiä, jotka on täyspäiväisesti satsannut siihen, niin kuin huippu-urheilijat tänä päivänä, että erilaisilla harjoitusmuodoilla, ja sitten on muodostunut kilpailumuotoja, ja sieltä sitten kohti sitä urheilua, mikä me tänä päivänä se tunnetaan, mutta silloin vähän toisenlaisella tarkoitusperillä. Olisi kyllä hauska päästä vaikka päiväksi tutkiskelemaan, että minkälaisissa olosuhteissa ja mitä systeemejä siellä on käytetty ja mitä ihmiset on silloin ajatellut siitä, että mitä se niin kuin tekee kropalle, miten se on nähty se yhteys siinä harjoitteluun ja suorituskyvyn kehittymiseen, ja minkälaisia ideoita siellä on ollut ihmisillä silloin siitä, että mitä pitää tehdä, jotta päästään siihen tavoitteeseen, mikä se tavoite sitten silloin on ollutkin. Niin, se on totta. Ja varmaan siinä taustalla on isolti myös tätä, mitä sanoit, että
se, että olet ollut fyysisesti hyvässä kunnossa ja näin, niin tietysti se urheilu on jossain vaiheessa lähtenyt liikkeelle, mutta varmasti ne käytännölliset syyt on ollut siellä usein sitten taustalla, tai sitten ne on liittynyt tavalla tai toisella vaikka sotimiseen. Semmoisissa monissakin korkeakulttuureissa jo aika päiviä sitten antiikin Kreikassa ja miksei Aasiassakin monelta osin, niin semmoinen niin kuin ajatus siitä, että pidä kehosi hyvässä kunnossa ja terve mieli terveessä ruumiissa ajattelu on ollut aika yleistäkin ja näkyy monin paikoin maailmassa myös sen ajan taiteessa tai siinä kulttuurin tuotteissa. Ja kulttuuri on mennyt eteenpäin, ihmisillä on enemmän osalla aikaa myös niin kuin oleskeluun tai joutenoloon, niin sitten tietenkin tämä on varmaan myös semmoinen sivuilmiö siitä, että ollaan alettu kiinnittämään huomiota tämmöisiin seikkoihin sen harjoittelemisen tai vaikka kehon muokkaamisen lisäksi muutakin kuin mikä liittyy siihen vaikkapa raskaan työn suorittamiseen tai sotavoimissa pärjäämiseen. Joo, ja niin kuin mainitsit, niin varmaan just sieltä Kiinan suunnilta on sitten tullut sitä kehon ja mielen yhteyden pohtimista ja kokemista ja sitä, että milloin rasitetaan ruumista ja milloin mieltä. Ja sekin on hauska ajatella, että miten tavallaan sellaisina aikoina puhutaan kuitenkin käytännössä selviytymisestä monessa asiassa niin kuin elämässä ihan terveydellisesti ja käytännöllisestikin ja luonnon kannalta, mutta kuitenkin on ollut paljon erilaisia ammatteja ja mahdollisuuksia ihmisillä toteuttaa sitä omaa olemassaoloa ja sitten on myös päässyt kehittymään tällaiset niin kuin fyysisen ja henkisen kulttuurin ilmentymät, mitä ilman me oltaisiin aika vajavaisia tänä päivänä tässä ajassa. Mutta mennään sieltä antiikin ajoista sitten aika reippaasti eteenpäin ja lähdetään kartoittamaan tätä, että miten me modernilla ajalla ollaan tähän pisteeseen tultu. Ja tosiaan, vaikka siinä nyt menee satoja vuosia välissä, jopa tuhansia vuosia, niin ihmiset on aina kilvotellut ja tehnyt raskaita ruumiillisia töitä ja havainnut sen, että lihaksetkin kasvaa siinä matkan varrella ja nuoret on hyväkuntoisia ja kehittyy ja sitten ikääntyessä toimintakyky rupeaa laskemaan. Ehkä ei ole vielä ajateltu sitä, että harjoittelemalla pystytään sitä säilyttämään, mutta kun tullaan tuonne 1200-luvulle, niin siellä rupesi sitten elämä olemaan jo sellaista, että ehkä kaivattiinkin sen työn ohella tietyissä piireissä, jos näin voi sanoa, niin myös sitä fyysistä kulttuuria siihen arkeen. Ja 1860-luvulla, kun ensimmäiset tällaiset viralliset, jos niin voi sanoa, niin kuntosalit perustettiin, eli oli tällaisia moderneja harjoituspaikkoja, jossa sekä kestävyyskuntoa että voimaa harjoiteltiin. Ja taitaa olla niin, että tällaiset ensimmäiset kiintolevytangot tuli nimenomaan silloin 1860-luvulla, eli tuotteita nyt on ollut satoja ellei tuhansia vuosia ja kaikkia kiviä ja muita painoja on hyödynnetty, mutta semmoisia levypainoja, niin kuin me ymmärretään ne tänä päivänä, niin ne oli alun perin kiintopainoja ja niitä oli paljon erilaisia. Ja se on itse asiassa aika mielenkiintoinen ajanjakso se 1800-luvun loppupuoli, kun siellä rupesi sitten voimailu kehittymään ja rupesi tulemaan tällaisia ensimmäisiä voimamiehiä ja kehonrakentajia ja painon nosto, vaikka sitäkin oli tavalla tai toisella jo pitkään harjoiteltu, niin se tuli tällaiseksi vähän niin kuin viralliseksi kilpailumuodoksi. Ja siinä itse asiassa alussa käytettiin nimenomaan tällaisia kiintolevytankoja. Eli se harjoittelu ja kilpaileminen oli vähän vaikeampaa, kun ne meni jollain tavalla valmiiksi päätettynä ne painot. Niin oli varmaan monesti ihan siis konkreettisesti jotain akseleita jostain kärryistä tai rattaista, jotain romuosia tai muuta, mutta tässä varmaan ei voi olla mainitsematta, että mulla on sellainen käsitys, että aika pitkälti nämä sen ajan voimailijat, voimamiehet, naiset, painonnostajat oli aika tiiviistikin tekemisissä myös tämmöisen niin kuin sirkuskulttuurin kanssa, että he usein esiintyi yleisölle joko paikallisesti tai sitten saattoivat kiertää tämmöisten niin kuin näytösporukkojen mukana ja olivat osa
sillä tavalla vähän semmoista kummajaisshowta periaatteessa, koska se ei ollut missään määrin niin kuin normaalia siinä määrin ainakaan mitä nykypäivänä. Varmaan ei voi olla mainitsematta sieltä onko se Eugene Sandow, jota pidetään tämmöisenä yhtenä niin kuin sen pronssi kehonrakennusajan tämmöisistä suurista nimistä, joka voimaili ja sitten toisaalta jollain tavalla sitten rakensi myös tätä fysiikkaa esteettisessä mielessä. Ja sitten muun muassa tämmöinen George Hackenschmidt, joka sitten muistaakseni myös kehitti ensimmäisiä häkkyykkylaitteita ja ikään kuin kehitti myös penkkipunneruksen tämmöisenä niin kuin voimailuliikkeenä. Et ennen sitähän, se ei varmaan pitkälti vielä 1900-luvun alkupuolellekin, niin se punnerussuunnan harjoittelu oli niin kuin ylöspäin punnertamista, pään päälle työntämistä. Ja nämä molemmathan näkyy sitten taas niin kuin todella suuressa osassa tästä keksintöjä niin sanotusti. Tietysti ollaan ennenkin Jakin kanssa puhuttu, että olisihan se ihan siistiä vaikka sanoa, että meitsi on keksinyt penkkipunneruksen. Nykyään jos keksii jotain liikkeitä, niin käytännössä ne on jotain sirkustemppuja sitten sosiaalista mediaa varten. Et ei tämmöisiä niin kuin perustavanlaatuisia voimaharjoittelun kivijalkaliikkeitä. Joo, ja niin kuin sanoit tosiaan noista sirkushuveista ja friikeistä, niin kyllä se niin oli, että siihen aikaan oli vielä vähän sellaisia tyyppejä, ketkä tosi pitkälle jatkoi sitä harjoittelua, mikä ei liittynyt niin kuin fyysiseen työskentelyyn, vaan siihen, että pyrittiin sitä lihasmassaa ja kehoa harjoittamaan. Ja sehän saattoi olla, että sitten ne pääsi jonkinlaiseen maineeseen ja lähti sitten vaikka Keski-Euroopasta vähän suurempiin piireihin, Yhdysvaltoihin tai Iso-Britanniaan, ja pääsi siellä sitten esittelemään niitä ominaisuuksiaan. Mutta ehkä siinä 1200-luvun lopulla sitten jotenkin sitä kehorakennusta ruvettiin niin kuin ymmärtämään myös jonkinlaisena harrastuksena, ja niitä rupesi tulee sitten vähän enemmän niitä tyyppejä. Taisi olla 1901 on merkannut tuohon paperille, Eugen Sandow Lontoossa on pitänyt tällaiset ensimmäiset viralliset kehorakennuskilpailut Royal Albert Hallissa nimellä The Great Competition. Ja siellä oli useita osanottajia, ja semmoinen kaveri oli toi Sandow, joka sitten lähti sitä kehorakennusta nimenomaan kehittämään eteenpäin ja näitä kriteerejä, mutta heti siellä ensimmäisessä kilpailussa lähtien siellä oli ideana, että siellä katsotaan lihasmassaa ja symmetriaa ja sellaista, eli se idea on pysynyt samanlaisena tähän päivään, ja tosiaan historia sitten sieltä, että näitä samoja ihmisiä on tavallaan ihailtu jo muissa ympyröissä sitten siellä sirkuksissa ja muualla aikaisemmin. Ja naisiahan oli myös, en muista nyt valitettavasti mainita jotain tunnettua naista muista nimeltä, mutta näissä tämmöisissä voima-ihmisten piireissä, jotka sitten kiersi esiintymässä, ja he usein yhdisteli tämmöistä eräänlaista voimamies- ja vahvamies-nais-tyyppistä harjoittelua, painonnostoa, ja sitten näitä sirkus- ja voimistelutyyppisiä asioita, niin siellä oli myös naisia jo silloin mukana, ja ihan todella koviakin urheilijoita. Toki tässä 1900-luvun puolelle siirtyessä sitten selkeästi aika pitkäänkin näkyy se sukupuolijakauma näissä voimakulttuurilajeissa, että hyvin, hyvin miesvaltaista pitkään, ennen kuin sitten oikeastaan vasta nyt tässä sitten ihan niin kuin viime vuosikymmeninä se murtui sitten sillä tavalla, että se tuli ihan niin kuin kirjaimellisesti kaiken kansan ja kaikkien sukupuolien ja kaikkien ihmisten niin kuin pariin. Mennään siihen vielä myöhemmin lisää, mutta mainittakoon, että vaikka tässä nyt nostettiin miesesimerkkejä, niin täältä asti oli myös niin kuin naisia jo mukana kuvioissa. Erittäin hyvä pointti. Sitten mennään vähän enemmän tuohon velumaailmaan, ja mun käsitys on, että tuossa 1897 kaverilta nimeltä Morburgo, jonka etunimeä en ole kaikista selvittelystä huolimatta saanut selville, koiria juoksumatolla, ja sai selville, että tällaisella vastustetulla juoksuharjoittelulla niin lihakset tuppaa
kasvamaan. Voidaanko vielä näitä pitää nyt ihan tällaisina niin kuin ensimmäisinä hypertrofiatutkimuksina? Kyllä, toi Warburgon tutkimus on aika semmoinen klassikko, mitä siteerataan ensimmäisenä hypertrofiatutkimuksena. Toki niin kuin voimaharjoittelua oltiin jo siinä vaiheessa tutkittu, että olisiko 1294 mä oon kirjoittanut tänne, että oli ensimmäinen voimaharjoittelututkimus. Se oli tämä klassikko, missä katsottiin just tätä cross-edukaatiota, yhden raajan harjoittamista ja miten se vaikutti toiseen raajaan. Mutta niin kuin varsinainen liikuntatiede sinällään vasta alkoi heräillä sitten siinä Delormen aikaa myöhemmin, mutta tavallaan lääketieteen puolelta tuli sitten jo tämmöistä niin kuin näyttää, mitä voidaan hyödyntää sitten meidänkin kontekstissa. Ja toisaalta se on niin kuin aika mielenkiintoista aikaa sillään, että mitä nyt tuossa edelliseen keskusteluun liittyen just paljon itse pohtii, että minkä takia siinä kesti niin kauan, että voimaharjoittelusta tuli vähän sellainen kulttuuri edes, mitä on syytä tutkia tai ylipäätään niin kuin terveyden osalta järkevää tutkia, niin se on sitten taas mielenkiintoisempi tarina se, että taas jos niin kuin miettii sitä antiikin Kreikkaa, kun siellä on jo arvostettu sitä terveyttä ja muuta vastaavaa, niin oikeastaan sitten niin kuin 1000 vuoteen ei melkein tapahtunut mitään juuri niillä rintamilla, että niin kuin jolla oli taas sitten, se oli tosi inspiroitunut Hippokrateen teksteistä ja muusta vastaavasta ja nimenomaan puhui tästä gymnasiumista ja niiden vaikutuksista terveyteen. Ja näitä nyt sitten säilyi ja sitten 1500-luvulla kaivettiin esiin. Ja näillä teksteillä oli sitten aika iso vaikutus esimerkiksi Saksassa. Joskus tuossa varmaan Napoleonin aikaa kehitettiin tämmöinen Turnen menetelmä, joka oli ehkä vähän tällä idealistinen menetelmä niin kuin kansalaisten lihaskunnon kehittämiseksi sotaa varten. Ja tämä sitten alkoi pikkuhiljaa levitä sinne Yhdysvaltoihinkin, kun saksalaisia muutti sitten pikkuhiljaa Yhdysvaltoihin, niin alettiin avaamaan ensimmäisiä kuntosaleja. Ja tosiaan olisiko se sitten ollut en muista vuosikymmentä, mutta siellä nyt tosissaan alettiin niitä saleja avaamaan ja sitä mukaan sitten niin kuin ehkä tekemään sitä voimaharjoittelua myöskin, mutta pointti on se, että minkä takia ihmiset ei silti sitä tehnyt, oli aika pitkälti lääkäreiden konsensus siitä, että voimaharjoittelu on epäterveellistä. Eli jos olisit mennyt vaikka terveyssymposiumiin tai kysynyt keltä tahansa lääkäriltä, että mitä isot lihakset teettää, niin vastaus olisi ollut tyyliä, että uimausta, hengenahdistusta, kaikkea muuta vastaavaa. Ja joskus vielä 1800-luvun loppupuolella ajateltiin niin, että jos lihaksia kasvattaa liikaa, niin se on taas sitten pois muista kehon prosesseista, esimerkiksi aivojen toiminnasta ja muusta. Eli suoraan sanottuna, että jos on isot lihakset, niin heitä pidettiin usein tyhminä. Että aivoissa ei ole silloin niin paljon tällaisia fysiologisia prosesseja käytössä. Ja ihan niin kuin jopa Saksan, joka oli varmaan aikansa vahvempia miehiä, niin kirjoitti jossain kirjassaan, että kestävyysharjoittelu on nimenomaan se, mitä pitäisi tehdä. Ja voimaharjoittelu liikana niin voi olla haitallista, mikä oli sinällään yllättävää, että kaveri oli kuitenkin omistanut suuren osan elämästään voimaharjoittelulla, mutta se oli niin tiukassa uskomukset siellä. Ja vasta sitten niin kuin 1900-luvun puolella alettiin tekemään tämmöistä, voisiko sanoa liikuntatieteen tutkimusta, niin sanoisi, että tällainen kandiopiskelija kuin John Cabretta toteutti ekan tällaisen kyselytutkimuksen ja kyseli nimenomaan just fysiologialta, että mitä tämmöinen eksessiivinen lihaskasvu sitten, mistä se voisi johtua, niin ehkä 22 lääkäristä antoi mielipiteen. Hän väitti, että tämä lihaskasvu pitää sisällään nimenomaan lihassolujen määrän kasvua ja sitten taas mitä nykyään tiedetään, niin se on hyperplasiaa, mitä ei todennäköisesti ihmisillä tapahdu. Mutta niin tämä oli jo niin harvinainen näkökulma, että ylipäätään lääkärit edes tiedät, mistä tämä lihaskasvu johtuu vielä tuohon aikaan. Sitten nimenomaan vasta 1950-luvun taitteella alettiin ymmärtää paremmin. Morpukon oli se ensimmäinen varsinainen hypertrofia-tutkimus,
jossa nimenomaan todettiin, että ensisijainen hypertrofian mekanismi oli yksittäisten lihassolujen kasvu sen sijaan, että ne lisääntyisi. Ja sitten nyt tietenkin 1950 eteenpäin alettiin vasta oikeasti saamaan näyttöä. Ja yllättävää tänäkään päivänä sitä ei ole vielä täysin pystytty osoittamaan, että nyt vasta alkaa tulee ihmisillä ensimmäistä näyttöä siitä, miten se oikeasti tapahtuu se solutasolla. Mutta joo, prosessi on ollut hidas ja en yhtään ihmettele, että minkä takia se ei ole ehkä ollut sellainen mainstream-juttu ylipäätään tieteessä tai saati sitten käytännössä, minkä takia on ollut sitten enemmän circus-show. Tietenkin vaikuttaa moni muukin asia, niin kuin se, että ei nyt ollut ehkä sellaista luksusta vapaa-aikaa, niin kuin tällä hetkellä maailmassa elettiin työtä varten ja niin edelleen, mutta tällainen niin kuin tieteellinen näkökulmakin niin on aika mielenkiintoinen. Niin, se on vähän surullista, että usein sitten vaaditaan joko tosi huonoja aikoja tai varautumista huonoihin aikoihin, että ollaan saatu niin kuin merkittäviä askelia tieteessä eteenpäin tai sitten toisaalta niin hyvät olosuhteet kuin nykyään on, että sitten pystytään keskittämään niitä, mutta se, että miksi siellä oli niin pitkä aika sitä, että kukaan ei ollut juurikaan kiinnostunut aiheesta sitten antiikin Kreikan ja 1800-luvun lopun välillä, niin varmaan selittyneen niillä olosuhteilla, missä sitten ennen teollista vallankumousta elettiin. Mutta sitäkin vaihetta voisi jossain vaiheessa enemmän tarkastella ja miettiä, että mitä asioita siellä on, koska yksityiskohdat on aina kiinnostavia ja etenkin niin kuin yksittäiset henkilöt ja miten ne on nähnyt maailmaa milloinkin, niin siihen voi ainakin omissa ajatuksissani palata, mutta tuossa harjoittelemattoman raajan kehittyminen tai voiman kehittyminen silloin, kun toista raajaa harjoitellaan, niin tämähän on aika mielenkiintoinen asia, koska sitä niin kuin on tuotu esiin tässä 2010-luvulla jonkinlaisena uutena ilmiönä monissa keskusteluissa, mutta se ei ihan ollutkaan sitä tuoreempaa dataa sitten. Kyllä. Ja nyt aletaan nimenomaan keskustelemaan siitä, että onko se ilmiö ylipäätään. Palataan taas siihen oravan pyörään. Mistä tuossa podcastin alussakin puhuin, että täytyy niin kuin aina tarkastella sitä, että mistä nämä tutkimuskysymykset on juontanut juurensa ja miten nämä väitteet on elänyt. Mutta se on aina mielenkiintoista lähteä tarkastelemaan sitä sitten pintaa syvemmältä. Ja monesti huomaakin, että okei, ei tämä ole mikään uusi juttu. Ja ehkä some luo osittain tietenkin sellaisen kuvan aina, että tämä on nyt joku uusi maata mullistava juttu, jotta voitaisiin keksiä se pyörä uudelleen. Mutta niin kuin tuossa Juhokin totesi, niin harvemmin sitä ollaan tehty. Niin jotenkin se täytyy ehkä sitten tuoda esiin niin, että se oltaisiin saavutettu. Tuossa on varmaan sitten taas sen suullisen perinteen ja sen harjoituskulttuurin näkökulmasta, niin tietysti myös siellä tieteilijöiden piireissä voi olla, että siellä elää tietynlaisia uskomuksiakin tai semmoisia itsestäänselvänä pidettyjä asioita. Ja sitten kun lähdetään tarkastelemaan niitä vanhoja lähdemateriaaleja uudelleen, niin sitten hoksataankin, että tämä asia ei välttämättä olekaan niin kuin ajateltu, mutta sitten etenkin tässä niin kuin, vaikkapa sitten voimaharjoittelun suullisessa kansanperinteessä tai siinä harjoitusfilosofisessa puolessa, niin voi olla yllättävän suuriakin merkityksiä sillä, että nyt äsken keskusteltiin siitä, kuinka siellä varmasti 1900-luvun puolella pitkälti oli semmoinen ajatus nimenomaan tavan kansallakin, että tämä on niin kuin tavallaan hölmöläisten hommaa, että ei tätä kannata tehdä, että tämä on niin epäterveellistä ja kenties turhamaista. Se on ollut tietysti niin kuin läsnä tavallaan jatkuvasti, että tietty osa väestöstä pitää sitä turhamaisena, jos haluaa näyttää hyvältä tai haluaa muokata kehoaan jollain tavalla sen harjoittelun lopputuotteena. Mutta sitten ihan nykypäivään asti, niin meillähän on elänyt näitä vaikkapa sit lasten ja nuorten voimaharjoitteluun liittyen, tai vaikka voimaharjoittelun turvallisuuteen ja loukkaantumisherkkyyteen liittyen niin kuin yleisesti kaikenikäisillä, niin elänyt tämmöisiä ikään kuin suullisia kansanperinteitä, jotka moni ihminen ottaa ihan niin kuin totena ja semmoisena itsestäänselvänä asiana. Ja nyt vasta ammattilaisten keskuudessa se alkaa olla aika yleinen konsensus, että lasten ja nuorten harjoittelu
myös sen voimailun parissa on turvallista, kun se toteutetaan järkevästi ja se ei hidasta pituuskasvua. Ja nämä oletukset nimenomaan virheellisiin tulkintoihin niistä alkuperäisistä lähdemateriaaleista. Ja sitten vaikka loukkaantumisherkkyyden ja ylipäänsä kivun ja loukkaantumisten suhteen ollaan nykyään fiksumpia kuin mitä 20-30 vuotta sitten, mutta tosi kauan menee, että nämä sitkeät ikään kuin just tämmöiset voimaharjoittelun suulliset kansanperinteet sitten pikkuhiljaa muuttuu. Ja näitähän kuulee jatkuvasti sitten taas tuolla käytännön kentällä. Niin kyllä tässä valossa ehdottoman tervetullutta on, että ollaan päästy tähän evidence-based aikakauteen ja siitä jo vähän eteenpäinkin, koska helposti menneenä vuosikymmeninä kuitenkin silloin, jos on halunnut jollain tavalla edistää tätä asiaansa, niin se on täytynyt perustaa se toiminta siihen joko omaan historiaan, omaan kehittymiseen tai riittävään auktoriteettiin jollain tavalla, että saa sitä sanomaansa esille. Ja nyt ehkä tämä nykyaika on siinä mielessä paljon on tasavertaisempi kaikille ja antaa sen mahdollisuuden tutustua näihin asioihin oikeastaan mistä lähtökohdista tahansa, jos on niistä kiinnostunut ja sitä tietoa on enemmän esillä. Että nyt tietysti kun samalla eletään sitten aikaa, että ei pidä ihan liikaa kiinnittäytyä aina yksittäisiin tutkimuksiin ja yksittäisiin oljenkorsiin näissä asioissa, vaan sitten pyrkiä seuraamaan sitä kokonaisuutta. Muutama tiukka fakta vielä tuohon vuosisadan vaihteeseen. 1896 tosiaan ensimmäiset nykyaikaiset olympialaiset, tai sellaisena niitä pidetään, mitkä Ateenassa järjestettiin, niin silloin painonnosto oli siellä mukana ja sitä oli joitain vuosikymmeniä siinä harjoiteltu ja kilpailtu. Ja sitten 1905 itse asiassa perustettiin painonnosto, kansainvälinen painonnostoliitto. Ja tosiaan silloin vielä 1896 niin mentiin niillä kiinteillä levytangoilla ja 1905 keksittiin sitten tämmöinen, tai perustettiin tuommoinen Milo Barbell Company Philadelphiassa, Alan Calvert, joka keksi säädettävän levytangon ja sehän on muokannut sitten meidän voimaharjoittelusta kiinnostuneiden harjoittelua aika lailla ja niin kuin Juho sanoi, niin sen ympärille sitten rakennettiin niitä nostomuotoja yhä enemmän. Eikö painonnostossa ollut pitkään nimenomaan myös pystypunnerus mukana yhtenä lajina? Joo, tai punnerus nimellä. Ja punnerus pään päälle. Taisi olla aina 70-luvulle asti mukana ja se rupesi sitten kun ihmiset kehittyi siinä lajissa, niin se rupesi näyttää jo niin naurettava vaaralliselta se toiminta, koska punneruksessa ei polvia saanut koukistaa, mutta siinä sai kuitenkin vetkutella sitä vartaloa aika lailla siellä tangon alla. Niin se oli varmaan, niin kuin, on nähnyt jotain kuvia, niin varmaan semmoinen penkkipunnerus seisten oli sitten käytännössä jo se lajisuoritus siellä ääritapauksissa, ja siitähän sitten luovuttiin. Joo, ja sitten ne erot ei ollut kovin suuria ylöstyönnön ja punneruksen välillä, eli siellä, mitähän se maailmanennätys oli jotain 260 kilon luokkaa siinä punneruksessa, niin aivan. Siinä rupeaa olemaan malmia. Kyllä. Mutta ehkä se 1900-luvun alku on siinä mielessä mielenkiintoista, että tosiaan siitä voimaharjoittelusta tuli jollain lailla hyväksyttävämpää ja ihan sellaista niin kuin kansan keskuudessa siedettävää jollain tavalla. Totta kai sitten just ehkä tämä niin kuin lihaksikkuuteen liittyvät asiat ja just tämä niin kuin Velu mainitsi, että pitkään ajateltiin niin kuin lihaksikkaita ihmisiä tyhminä ja haluttiin ajatella ja varmaan justiin se ruokki sitä eripuraisuutta ihmisten, jotka ei ollut pätkääkään kiinnostunut liikunnasta tai voimaharjoittelusta ja sitten näiden voimaharjoittelijoiden välillä ja sitten kun monessa muussa harrastuksessa sä et voi nähdä sitä kropasta, että mitä toi tekee, niin voimailussa sitten näkee aika nopeasti, että okei, toi kaveri on nyt ihan tosissaan sitten harrastanut sitä, niin siitä tulee helposti sitten se sirkusefekti vielä pitkään senkin jälkeen, kun voimaharjoittelijat ei enää ollut näitä sirkuseläimiä. Ja kiitos vaan kaikille niille, ketkä sitä tietä on siellä luonut tähän pisteeseen lähtien, että nyt voimaharjoittelu on ihan meidän kaikkien ulottuvilla ja sitä ei enää ainakaan tästä omasta näkökannastani katsottuna niin pidetä vain jonkun tietyn ihmisryhmän
harrastuksena, vaan se on ihan niin kuin kaikkien käytettävissä ja totta kai sitten se terveysaspekti tullut siihen myöhemmin. Tehtiin taas uraurtavia tai saatiin niin uusia työkaluja. Yksi tämmöinen on EMG, eli saatiin paperille piirrettyä sähköistä lihasaktivaatiota, ja tämähän oli ilmeisen suuri murros tieteellisessä tutkimuksessa, vai mitä sanoo Velu Immonen? Joo, se oli yksi. Toinen kanssa oli 1930-luvulla tuli elektronimikroskooppi, mikä oli aika iso juttu tieteen puolelle. Ja sitten nyt tosissaan niin tämä nyt sitten johti tähän kuuluisaan Huxley-löydökseen siitä poikkisiltateoriasta ja sliding filament teoria löydökseen ultimaattisesti. Ja ylipäätään niin kuin ymmärrys solutason mekanismeista alkoi kasvaa. Että toki niin kuin, esimerkiksi maitohappo oli löydetty jo 1800-luvun alussa, mikä nyt sitten taas on hyvä esimerkki tuosta, mistä Juho puhui aikaisemmin, että väärin ymmärrykset elää vielä tähänkin päivään saakka, että maitohappoa käytetään terminä edelleen, vaikka tiedetään pitkään, että se ei siellä ihmiselimistössä sellaisessa muodossa esiinny, mutta sitten tuli tällaisia, 1859 tuli glykogeeni ja sitten oli noin voimaharjoittelututkimukset, mistä puhuttiin, mutta oikeasti vasta 1900-luvun alkupuolesta eteenpäin alkoi tapahtua sitten enemmän, että 27 löydettiin fosfokreatiini, 28 kaveri kuin Sieber teki rotilla havainnon, että isommat lihakset omaavat tai niin kuin nopeammin juoksevat rotat kehitti isommat lihakset, taas hitaammin juoksevat, ja 29 löydettiin adenosiinitrifosfaatti. Sherrington havaitsi, että yksi liikehermo hermottaa useita lihassoluja, eli toisin sanoen löydettiin motorinen yksikkö, ja sitten Denny Brown ja Diddle demonstroi, kuinka sitten taas kissanlihakset ovat erityyppisiä lihassoluja, joista sitten on päästy lihassolutyyppeihin. Tosissaan 1900-luvun alkupuolella niin alkoi oikeasti vasta tapahtua, ja hyvin varmasti, tai isolla varmuudella voikin sanoa, että liittyy tähän tekniikan kehittymiseen. Oli sitten niin erilaisia tutkimusmenetelmiä, mitä pystyttiin käyttämään. Mutta täytyy edelleenkin painottaa, että tämä oli kuitenkin sitten taas enemmän, voisiko sanoa, tällaista terveystieteellistä tutkimusta, että vieläkään liikuntatiede sinällään ei ollut kehittynyt siihen, mitä se on, vaan se tulee vasta sitten myöhemmin, mutta joka tapauksessa paljon tällaista fysiologista etenemistä tapahtuu. Aika mielenkiintoista, että jos periaatteessa katsotaan tieteellistä tutkimusta, niin ensin on dokumentoitu hypertrofiaa, ja vasta itse asiassa muutama vuosikymmen sen jälkeen on dokumentoitu voiman kehittymistä harjoittelulla. Vaikka tietenkin niin kuin historiallisesti on tiedetty se jo toisinpäin varmasti kauan sitten, että kun tehdään raskaita nostoja, niin voima kehittyy. Ja sitten jossain vaiheessa on ruvettu yhdistää sitä siihen kehon muokkaantumiseen, mutta paperilla niin kuin näyttää, että näin päin se menee. Ehkä mielenkiintoista tuossa nimenomaan siihen käytännön sovellutuksiin liittyen myös, että yllättävän paljon sitten taas niin kuin voimailu- ja voimaharjoitteluskenessä edelleen ajatellaan, että se lihaksen kasvatus ja sitten toisaalta se maksimivoimaharjoittelu ovat niin kuin kaksi täysin eri asiaa ja täysin niin kuin eri harjoittelun muotoa, vaikka sitten taas meillä on jopa tämmöistä ihan niin kuin kirjallista aineistoa jo hyvin pitkän ajan takaa, missä nämä kaksi asiaa liitetään yhteen. Joo, se on mielenkiintoista. Voidaan itse asiassa palata tuohon vielä tuossa vuosisadan lopulla, mutta just muistelen niitä omiakin aikoja, kun harjoittelu alkoi, niin silloinkin elettiin vielä aika vahvasti tätä tunnelmaa. Mutta sitten tuli toinen maailmansota ja hirvittävä määrä sotilas- ja siviiliuhreja. Ja jos nyt jotain hyvää sieltä voi niin kuin kaivaa, niin on se, että sellaisen jälkeen sitten kuntoutus on kehittynyt radikaalisti, koska niitä ihmisiä piti saada takaisin arkeen ja työelämään. Ja tämmöinen kaveri kuin
Thomas Delorme, kapteeni sotilasarvoltaan, teki tuossa 40-luvun alussa aika uraurtavaa tutkimusta nimenomaan siinä vastusharjoittelun ja sen vasteiden kehittämisessä näillä ihmisillä, ketkä oli vammautunut sodassa. Ja mun käsityksen mukaan on myös ensimmäinen kaveri, kuka ainakin paperille pisti sitä, että minkälaisia eri adaptaatioita tulee tällaisilla korkeamman toiston harjoituksilla ja matalamman toiston harjoituksilla. Ja on muun muassa kirjoittanut 1942 tällä tavalla, että weakened muscles should not be subjected to endurance building exercise until the muscle power has been restored to normal by power building exercises. Eli hänen mielestään ensin pitää harjoittaa voimaa ja sen jälkeen kestävyyttä. Eli tämmöinen pohja piti saada kuntoon, ja mitä on ymmärtänyt, niin sotasairaalassa tehtiin aika raskaita vastusharjoitteita, ihan siis kunnon voimatreeniä, mitä ei kuntoutuksessa ollut koskaan aikaisemmin käytetty. Ja ehkä se on semmoinen hyvä linkki tähän nykypäivänä, vaikka fysioterapiaan, että nyt me ollaan ajateltu, että voimaharjoittelu on tullut fysioterapiaan nyt 2000-luvulla, niin se ei sitten ihan pidä paikkaansa kuitenkaan. Joo, se vaikutti aika radikaalilta, että Delormen noin menetelmät jossain kohti, mistä se lähti liikkeelle, niin 7 kertaa 10 toiston maksimeita niin kuin per treeni, että se oli tosissaan aika kovakin reeniä, mutta toisaalta hän sitten myöhemmin mudasi sen tähän klassiseen 3 kertaa 10 toistoa, jossa sitten progressiivisesti nostetaan sitä kuormaa 50%, 75%, 100% 10 toiston maksimista. Vähän niin kuin joutui peruuttamaan takaisin, että oli ilmeisesti lähdetty vähän sieltä kovasta ääripäästä ja sitten tuodaan sinne niitä kuntoutujia, niin se ei ehkä sitten osoittautunutkaan kauhean hyödylliseksi. Ja aika sellainen niin kuin, mielenkiintoista myös nähdä, että jos kaivaa tämän Delormen kirjan, löytyy myös ilmatteeksi tuolta Internet Archivesta, niin Progressive Resistance Exercise Technique and Medical Application, niin sieltä löytyy sellaista ihan niin kuin ymmärrettävää tekstiä nimenomaan vaikka väsymyksen mekanismeista tai siitä, miten voima- ja lihasmassan suhde esimerkiksi liittyy toisiinsa tai erilaisia mielipiteitä näistä protokollista. Se on niin kuin yksi resurssi, mihin on joutunut palaamaan monta kertaa. Varmaan niin kuin ensimmäisiä kavereita, jotka sitä avoimesti keskusteli tästä niin kuin nimenomaan omasta väikkäriaiheesta sitten. Ja ylipäätään niin kuin Delormen vaikutus tähän niin kuin voimaharjoittelututkimukseen on ollut suuri. Esimerkiksi häntä pidetään progressiivisen ylikuormituksen isänä ja toisaalta sitten tällaisen prosenttiperusteisen tai sitten toistomaksimiperusteisen harjoittelun uraurtajana. Ennen tätä niin kuin ei voimaharjoittelututkimusta sellaisena, mitä me nykyään se tunnetaan, niin ei edes oikeastaan ollut. Siinä valitettava fakta oli se, että koehenkilöitä oli lähes rajattomasti käytettävissä, ja se on nyt sitten ollut meidän sen jälkeisten ihmisten onni. Mutta sitten toisaalta nämä kaikki, ketä siellä oli, niin oli jäänyt sodasta kuitenkin henkiin, ja varmasti elämänlaadun kohennus tällaisen prosessin jälkeen oli merkittävää, eli todella hyvään aikaan kyllä sitten ymmärrettiin sitä harjoittelua kehittää. Steroideja oli ollut 1900-luvun alkupuolelta lähtien käytettävissä, ja 50-luvulla ne rupesi sitten yleistymään tavallisten ihmistenkin keskuudessa ja nimenomaan myös näissä voimaharjoitteluympyröissä, ja ehkä sitten 60-luvulla tuli se varsinainen valtavirtakausi, jolloin ruvettiin ihailemaan näitä oikein lihaksikkaita kavereita Arnoldista lähtien, ja steroidien jonkinlaista kulta-aikaa elettiin sitten varmasti 60-luvulta aina sinne 80-luvulle asti, ja 90-luvulla ehkä tuli sitten näitä tällaisia vähän liiallisiakin kokeiluja, ja toki tänä päivänäkin sitten näissä suurimmissa kilpailuissa niin noin massat on mennyt yli tavallisen ihmisen käsityskyvyn. Mutta steroidithan oli silloin 50-luvulta 70-luvulle niin ihan laillisia, eikä niitä säännelty kilpailussakaan mitenkään. Antidoping alkoi vasta sitten toimimaan joskus 70-luvulla, että se on ollut myös urheilullisesti aika mielenkiintoista aikaa, ja
ja tällaista niin kuin todellista koeponnistusta ihmisen suorituskyvyn osalta. Kyllä, tietysti. No ehkä se on semmoinen laajempi ilmiö myös nykyään, että helposti katsotaan niin kuin menneisyyttä ikään kuin tämän ajan linssien ja moraalikäsitysten kautta ja sitten tavallaan tuomitaan sitä menneisyyttä, mutta 50-luvulla ja siitä eteenpäin ennen sitä varsinaista antidoping-työtä on hyvä esimerkki siitä, että se tosiaan oli ihan täysin ikään kuin sallittua ja se oli ihan normaalia myös niille harjoittelijoille, ketä siihen skeneen kuului. Todennäköisesti käyttömäärät ja se aste oli myös tietysti paljon vähäisempi kuin nykyään näissä tämän lajin piireissä, mutta ei voida tavallaan tämän ajan standardeilla tietenkään myös tuomita sitten heitä, jotka silloin vajaa 100 vuotta sitten on harjoitellut ja päätynyt näihin ratkaisuihin. Tietysti antidoping tuomiot täytyy sitten antaa tänä päivänä tämän päivän säännöillä. Mitä sä Velu ajattelet, että mitä tämä steroidien laajamittainen käyttö on tuonut voimaharjoittelututkimukseen menneenä vuosikymmeninä? Vai onko se tuonut yhtään mitään? No täytyy sanoa, että mulla ei ole sellaista vahvaa mielipidettä tai edes asiantuntemusta tähän aiheeseen, että hyvin paljon se tutkimus, mitä itse lukee. Niin... Se ei haittaa tässä podcastissa yhtään mitään. Pikemminkin edellytys. Mutta steroidit on joka tapauksessa yleensä poissulkukriteeri, että ne on tosissaan yksittäisiä tutkimuksia, mitä sitten on tullut kahlattua, mutta silleen niin kun, jos nyt äkkiseltään pohtii, että mitä se on voinut tuoda, niin sehän, jos nyt 58 tuli eka tällainen anabolinen steroidimarkkinoille Dianabol, niin tutkimus alkoi siitä ehkä sitten vuosikymmen myöhemmin 1960-luvulla ja vaikka niin kuin testosteronia oltiin jo eristetty 1930 ja muitakin hormoneja on tunnettu aikaiseltaan, niin ne vaikutukset oli vähän kysymysmerkkinä ennen 1960-70-lukua. Sitten tosissaan urheilijoiden niiden käytön myötä, niin sitten alkoi myös tutkijatkin kiinnostua ja sitten ehkä yleinen käyttö, että myös muutkin urheilijat rupesivat niitä käyttämään, niin sitten vasta niin kuin herätti ehkä isomman tieteellisen yhteisön kiinnostuksen sitten niiden tutkimiseen. Se on sieltä tullut vähän enemmän sitten taas niin kuin käyttäjien kautta, voisiko sanoa se tutkimus, että se on seurannut vähän perässä ja se sama kaava näkyy edelleenkin, koko ajan tulee uusia aineita markkinoille ja sitten tulee vähän tutkimusjälkijunassa ikään kuin määrittämään, mitä mahdollisia hyötyjä ja haittoja siitä voi olla ja sen jälkeen tehdään päätöksiä, että onko nämä aineet laillisia vai ei tai mitä lisätään sitten bännilistalle ja niin edelleen. Mutta lääketieteellisesti varmasti paljon hyviä käyttökohteita ja jokainen, kuka tänä päivänäkin käyttää, niin edelleen jonkinlaisena koekaniinina toimii sitten omassa elämässään. Mutta se doping-työ itsessään tulee varmasti, niin kuin Velu sanoi, niin tulevaisuudessakin aina jonkun askeleen jäljessä siitä, missä sitten taas se varsinainen uusien aineiden kehittäminen menee. On se varmaan väistämätöntä, että se noin päin toimii. Ja sitten toisaalta varmaan, kun mietitään, siihen usein liittyy olennaisesti se terveysriskikeskustelu, niin sitten tietenkin kun jatkuvasti on yhä useampia erilaisia aineita markkinoilla ja niitä käytetään ristiin erilaisia määriä, ja niissä tietenkin saattaa myös monessa tapauksessa olla mukana myös semmoisia komponentteja, mitä siellä ei pitäisi olla, koska niitä ostetaan vähän sieltä, mistä niitä nyt sattuu saamaan. Niin tämä on se terveysvaikutusten ja riskien seuranta ja tutkiminen on myös aika vaikeaa, että käytännössä sitten se vaan selviää sitten näille koehenkilöille, ketkä itsensä sille altistaa, niin käytännön kautta, että miten käy. Toki varmaan näistä joistain, vaikka joku tämmöinen niin kuin testosteroni sen oman tuotannon ulkopuolisena, sitähän käytetään tietenkin myös lääketieteelliseen tarkoitukseen muuten, että jos se on tavallaan eristetty ja se on niin kuin sitä itseään, niin sitä käytetään ainoana
ainoana aineena, niin sitten tietenkin varmaan siinä tapauksessa pystytään paremmin niitä seurauksia myös jo vähän ennustamaan, mutta mä luulen, että tämmöisessä niin kuin steroidien ja dopingin hupikäytössä, mikä nykyään tuntuu olevan varsin yleistä ja huolestuttavaa kyllä aika nuorellakin voimaharjoittelu- ja kuntosaliväellä, niin siellä ne pysyy varmaan aika yllätyksinä sitten, että miten käy. Joo, ehdottomasti tuommoinen sekakäyttö nimenomaan just vaikeuttaa sitä tutkimusta. Että tässä just pohdiskeltiin jossain kohti, että monet steroideja käyttävät ajattelee aina, että ei enää päde nämä, mitä me havaitaan tutkimuksissa heihin. Ja ihan tällaisena niin kuin aivoriihenä mietittiin, että mitä tällä sitten voisi tehdä ja tutkia muuta, mutta joka kerta päätyy aina siihen, että tällaisen steroideja käyttävän populaation rekrytointi on hyvin haastavaa. He käyttää nimenomaan kaikki eri aineita ja eri määriä ja niin kuin sitä ei pysty standardisoimaan juurikaan. Ja toisaalta siitäkin tulee enemmän sellainen taide kuin ehkä tiede sinällään, että sitten taas tutkimuksissa usein sitten eristetään aina, just niin kuin sanoit, yhtä ainetta kerrallaan ja sitten ei oikein tiedetä ehkä, miten nämä toimii ristiin ja edetään ehkä vähän sellainen tapaustutkimusten ja seurantatutkimusten varjossa ja miten se elää ja toisaalta, niin kuin sanottu, en ole siihen perehtynyt sen kummemmin. Varmasti haastavaa alana tutkia. Ja eettiset kysymykset on aika isossa roolissa sitten siellä myös. Niin nekin, kyllä. Mä luulen, että tuolta rintamalta ei tule saamaan nyt hetkeen mitään ihan hirveän tyhjentävää lisätietoa. Mutta hei, 60-luvulla otettiin taas iso edistysaskel, kehitettiin neulabiopsia. Ruotsalainen neurologi Jonas Bergström kehitti neula-avulla tehtävän lihasbiopsian ja sehän tuo jälleen sitten uusia mahdollisuuksia. Ja nyt ehkä viimein sinne liikuntatieteelliseen tutkimukseen. Voisiko sanoa, että nyt ollaan viimein sekin käynnistetty kunnolla sitten 60-luvulla. Ja onko näin velu, että 60-luvulla siis ensimmäistä kertaa ymmärrettiin tämä, että hypertrofia sitten oikeasti johtuisi siitä lihassolun kasvusta, eikä siitä, että ne lukumäärä lisääntyy sen harjoittelun seurauksena? Joo, siinä oli tosissaan se Morpukon tutkimus oli siinä taustalla, että se oli jo silloin 1297, että siinä oli jo spekulaatiota, että näin tapahtuisi sen hyperplasian sijasta ja sitten tuli myöhemmin sitten Goldsminkin malli 1950 jälkeen ja se onkin sitten se, mihin se ala niin kuin vähän niin kuin jäi. Sanotaan viime vuoden loppupuolella sitten Robertsin labra oli tehnyt tämän ensimmäisen ihmisillä toteutetun tutkimuksen, jossa sitten niin kuin pystyttiin oikeasti ikään kuin mallintaa sitä, että miten tämä tapahtuu, että kuinka ne sarkomäärit itsessään kasvaa ja toisaalta niiden määrä lisääntyy. Että niin kuin, vaikka tiedettiin, että se solu kasvaa, niin se, että miten se kasvaa, niin se oli enemmän tai vähemmän eläintutkimuksiin pohjautuva malli tämän viimeisen 70 vuotta. Mikä taas hyvin havainnollistaa sitä, että niin kuin vähän tiede elää sen mukaan, että minkälaisia menetelmiä oli käytössä. Nytkin tämä uusin tutkimus nimenomaan oli mahdollista sen takia, että oltiin kehitetty uusi tällainen aikaa säästävä menetelmä ja halvempi kuin tällaiset kultaiset standardit. Niin siinä on useita rajoitteita, mitkä sitten estää sitä. Ja vaikka jotain on ikään kuin tiedetty pitkään, niin se, että voidaanko sitä vahvistaa, niin se on aina sitten kaksi eri asiaa. Ja ehkä vasta sitten 70-luvulle tultaessa alettiin puhua siitä, että hypertrofia tapahtuu itsenäisesti suhteessa sitten näihin endokriinisiin tekijöihin. Eli 75 tuli Goldbergilta ja kumppaneilta tämmöinen Mechanism of Work-Induced Hypertrophy of Skeletal Muscle, mikä veti yhteen sitten näitä yksittäisiä tutkimuksia. Ja silloin alettiin vasta puhua ilmeisesti tästä niin kuin mekanotransduktiosta. Joo, se tuli jotakuinkin niihin aikoihin. Ja vähän sama ilmiö on käynyt myös siinäkin, että loppupeleissä tiedetään yllättävän vähän. Että niin teoria on saatu ilmoille ja se on vähän sille tielle jäänyt. Että niin koko ajan tietenkin ymmärrys lisääntyy. Mutta se, että nämä kysymykset, mitä tässä mihin yritetään vastata, että mikä sen lihaskasvun loppupeleissä laukaisee tai
mikä sen saa aikaa ja mitä siellä tapahtuu sitten nämä signaloinnit ja muut vastaavat, niin aina on kyse siitä, että yritetään selvittää kausaalisia syy-seurausyhteyksiä, mikä on hyvin haastavaa, miten esimerkiksi minimoidaan saataisiin pois pelistä lihasvauriot tai metabolinen stressi, että jää jäljelle mekaaninen tensio tai toisinpäin. Aina palataan siihen, että taas tarvitaan parempia menetelmiä ja se usein kestää. Sitten ihan suoraan voimaharjoittelun näkökulmasta niin mielenkiintoinen tutkimus vuodelta 1976 Torstenssonin ja kumppaneiden Effect of Strength Training on Enzyme Activities and Fiber Characteristics in Human Skeletal Muscle, jossa treenattiin 8 viikkoa 3 kertaa viikossa nuoria miehiä ja saatiin kyykyssä esimerkiksi hyviä tuloksia eteenpäin ja sitten tietyissä lihaksissa niin ei huomattu lihasbiopsialla minkäänlaisia muutoksia. Eli ruvettiin ymmärtää sitä, että se voima voi kehittyä ilman suoria muutoksia lihaksessa tai ainakaan mitä ei siihen aikaan pystytty suoraan mittaamaan ja siellä oli hyvää spekulointia sitten keskusteluosassa muun muassa just siitä tekniikan kehittymisessä siinä nostomuodossa. Puhuttiin neuraalisesta energiasta, motoristen yksiköiden aktivaatiosta ja lihaksen elastisuudesta. Eli tällaisia, mitä sitten taas niin kuin 2000-luvulla on paljon käytetty sitten perusteena, kun puhutaan voiman kehittämisestä, niin tuotiin silloin esiin. Ehkä ne oli sitten vähän jonkinlaisessa hiljaisjalossa sen jälkeen, niin kuin Velukin tässä sanoi, että monessa asiassa ollaan, mutta silloin ehkä tuli tämmöinen myös jotenkin voimaharjoittelussa ja voimailussa itsessään se, niin kuin, tai että sillä oli itseisarvo sillä, että tehtiin näitä nostomuotoja ja niitäkin kehitetään ja optimoidaan tekniikkaa ja niin poispäin, niin se ehkä eli sitten kulta-aikaa 80-luvulla voimanostobuumia ja Westside Barbellia ja Louis Simonsia ja tällaisia, mitkä popularisoi sitten niitä nostomuotoja, niin mä ajattelisin, että ne rupesi niin kuin elää sitten omaa aikaansa ehkä just silloin 80-luvulla. Kyllä, varmaan siitä 80-luvun, 90-luvun ja sitten ennen 2000-lukua, niin siellä sitten aika monelta osin sitten niin kuin voimanosto sai semmoisen varsinaisen muotonsa ja nosteensa ja painonnosto toki lähti sitten vielä uudenlaiseen nousuun niiden aiempien vuosikymmenien harjoittelusta ja kilpailusta. Ja sitten meillä alkoi tulla näitä vahva mies, no nais myös, mutta toki tuossa ennen 2000-lukua etenkin niin hyvin korostuneesti vielä niin kuin vahva mies ja voimamieslajeja ja kilpailuja. Ennen kuin mennään siihen, niin mä haluan pikkusen palata tuohon Westside Barbelliin, mikä nyt jonkinlaisessa ehkä jo vähän humoristisessakin valossa voi näyttäytyä tänä päivänä, mutta kun mietitään, että mistä se on lähtenyt, ja siis Neuvostoliitossahan ylipäätänsä tehtiin tätä uraurtavaa urheilutiedetutkimusta, jota ei vielä muualla maailmassa ollut olemassakaan. Verkoshanski ja häntä edeltäneidenkin ihmisten toimesta, ja siellähän niin kuin ymmärrettiin se, että harjoittelussa voidaan kehittää useita eri ominaisuuksia, ja kehitettiin tällaisia niin kuin perusominaisuus, erikoisominaisuus, jatkumoita ja GPPtä ja niin poispäin. Ja jos mä nyt ihan oikein olen ymmärtänyt, niin tämä Louis Simonsin kehittämä konjugaatiometodihan on jonkinlainen ikään kuin voimanostoon viety jatkumo siitä, mitä Neuvostoliitossa on saatu aikaa. Totta kai hän kehitti sitä ihan itse ja sitten niin kuin näihin omiin kokemuksiinsa suhteutettuna, mutta siinä oli paljon sellaista uudenlaista niin kuin voimailuun tuotua aspektia dynaamisen harjoittelun, nopeusharjoittelun ja tällaisten asioiden kautta, mitä ei varmasti ollut niin kuin aikaisemmin yhdistetty suoraan voimaharjoitteluun. Ei, ja varmasti siinä voimailuskenessä ei sillä tavalla sitä harjoittelun ohjelmointia tai periodisaatiota ollut. Voisin kuvitella, että ei ollut sillä tasolla mietitty ja pohdittu aiemmin. Niin olihan se sillä tavalla uraauurtavaa työtä, ja toki tässäkin
tässäkin jollain tavalla näkyy se semmoinen niin kuin kylmän sodan meininki nimenomaan USA vastaan Neuvostoliitto, pienesti myös tässä niin kuin voimailuharjoitusmenetelmien kehittymisessä ja kehittämisessä. Toki silloin vielä isosti myös siellä taustalla sitten aina nämä paikalliset isot gurut ja valmentajat, jotka sitten niin kuin popularisoi ja saattoi käytäntöön näitä omia menetelmiä, mutta niin kuin sanoit, niin tietenkin sitten tässä itänaapurissa niin oli siihen aikaan jo kovastikin myös ihan niin kuin tieteentekoa ja siellä tietenkin myös tosi kovatasoista niin kuin porukkaa, kenellä teetettiin sekä käytännössä että sitten hieman semmoista teoreettisempaa tutkimusta. Ja on näitä pitkältäkin ajalta sitten painonnostajilla teetettyä esimerkiksi materiaalia ja aineistoa, mitä on käytetty vielä vuosikymmeniä sen jälkeenkin. Jostain syystä siellä riitti vapaaehtoisia näihin tutkimuksiin. Niin, varmaan painotus sanalla vapaaehtoisia. Mutta olen samaa mieltä siitä, että toki siinä Westside Barbellin ja Louis Simonsin harjoittelussa, niin siinähän nimenomaan tuotiin jonkinlaisia ajatustasoelementtejä siitä niin kuin urheiluvalmennuksen maailmasta siihen voimanostoharjoitteluun. Et siinä näkyy nämä erilaiset painotusalueet eri päivissä ja eri viikoissa ja mietittiin hieman sitä lajispesifisyyttä eri tavalla. Mentiin jopa aika kauas siitä kilpailusuorituksesta sitten siinä niin kuin harjoitusvuoden ympäri tapahtuvassa harjoittelussa. Ja tietenkin sitten eri mieltä tai samaa mieltä voi olla niistä konkreettisista valinnoista, mitä siinä tehtiin, mutta sitä ei varmasti voi sivuuttaa niin kuin sitä merkityksellisyyttä tavallaan sille voimanostokulttuurille ja harjoittelukulttuurille. Tämmöisenä yksi semmoinen ihan varmaan semmoinen keskeisimpiä asioita, se mitä ei välttämättä aikaisemmissa keskusteluissa ennen tätä Louisin aikakautta on huomattu ajatella niin tarkasti, on nimenomaan se, että se päivittäinen suorituskyky vaihtelee. Ja sitä ei todellakaan ollut silloin millään tavalla niin kuin testattu tai ei ollut tehty mitään kevennyshyppyjä ennen treeniä ja katsottu, että mikä on se päivän, vaan se niin kuin ymmärrettiin laajemmin se, että joka päivä on tarkoitus mennä eteenpäin, mutta päivittäinen suorituskyky vaihtelee ja sen takia sitä harjoittelua pitää pystyä muokata siinä ajassa. Ja se on aika niin kuin valtava askel urheilussa ylipäätänsä. Kyllä, ja varmaan voimaharjoittelu nimenomaan ensimmäistä kertaa siellä konkreettisesti sitten lähdettiin purkamaan sitä harjoittelua vaikka niin kuin liikenopeuden perusteella jollain tavalla osiin. Mutta tämä siis yksi ihan niin kuin ehdoton helmi tässä voimaharjoitteluhistoriassa on vuonna 1977 siis maailman ensimmäinen maailman vahvimmieskilpailu. Ja se järjestettiin Yhdysvaltain Kaliforniassa. Ja siellä oli siis ihan kaikkia kivenkovia aikansa tyyppejä, jotka ei välttämättä ollut suoraansa edes mitään voimailijoita sinällään, vaan siis muun muassa Franco Columbua, kehorakentajaa ja sitten oli näitä amerikkalaisia jalkapallon pelaajia ja painijoita ja tällaisia. Ja nehän oli siis 10 viikon karkelot. Ja siellä oli 10 kivenkovaa kilpailumuotoa. Yksi oli muun muassa tämmöinen nopeuskilpailu jääkaappi selässä. Siitä on ihan loistava video, kannattaa käydä tsekkaamassa YouTubesta, kun ne kaverit ottaa jääkaavit selkään ja lähtee painamaan. Siinä oli tehty kyllä semmoinen turvarauta alas, yksi siinä heti ekoilla metreillä niin vaipui sinne asfalttiin, niin se onneksi jäi henkiin, kun siinä oli se turvarauta. Mutta ne oli siis ihan mielettömiä, ja siellä on kaikkien aikojen kovimmat voimailijat ja ne asut ja tukat ja kaikki, niin siinä niin kuin kulminoituu voimaharjoittelu kerta kaikkiaan niissä karkeloissa. Ja siihen ei ole varmaan, uskon, että ei ole koskaan enää päästy sen jälkeen siihen tunnelmaan, mikä siellä kilpailuissa oli. Mutta onko siinä nyt vähän sellaista, että tuotiin tavallaan se sirkuselementti uudelleen siihen, mutta onko se niin kuin teidän mielestä, mun mielestä se on niin kuin, kuitenkin se näkökulma on parempi kuin se, että mennään ihmettelemään sinne sirkukseen niitä friikkejä, kello on lihasmassaa. Niin, se on varmaan yhdistelmä. Sitä urheilua ja sitten toisaalta semmoista
wow-efektiä. Ja tietenkin täytyyhän se sanoa, että on se varmaan niin kuin, etenkin sille yleisölle, joka ei ennestään jo seuraa lajia tai ole jollain tavalla itse siinä skenessä mukana niin sanotusti, niin onhan se niin kuin viihdyttävämpää. Ja siinä mielessä varmaan nämä vaikka vähän vanhemman osaston niin kuin vahvin kilpailut oli tosi mielenkiintoisia, koska siellä oli niin paljon niin kuin yllättäviä tekijöitä. Ja se kilpailu saattoi tavallaan olla loppumetreillä yhtäkkiä ihan mitä vaan. Nythän se taas on tosi niin kuin standardoitua välineistä lähtien. Ja sitten tietenkin se, että siitä saadaan niin kuin vakavasti otettava urheilulaji, niin se tavallaan usein vaatii sitä standardointia, mutta sitten sitä taas menetetään jotain semmoista niin kuin pelkokerroin elementtiä, mikä sitten taas on myös viihdyttävää. Ehkä CrossFitissä myös on ollut vähän semmoista samanlaista ilmiötä, että etenkin siellä alkumetreillä, niin sinnehän mentiin niin kuin kisoihin ja sitten vaan katsottiin, että mitä täällä nyt tehdään. Piti valmistautua tavallaan mihin vaan. Ehkä tässä on vähän sama ilmiö kyseessä. Niin, se on ihan totta. Ja tosiaan siis kukaanhan ei tiennyt, mitä lajeja siellä 77 oli. Että sinne mentiin tosiaan. Viimeinen laji oli köydenveto, 1 yhtä vastaan. Ja siinä katsottiin, että kumpi on vahvempi. Ei siinä ole mitään muuta. Niin tavallaan sehän oli jo vähän niin kuin oman aikansa crossfittiä siinä mielessä, että niin kuin tiedetään näissä vahvin lajeissa, niin täytyy olla aika monipuolinen fysiikka, että se ei ihan pelkästään riitä, että on paljon voimaa. Ja sitten jos 10 viikkoa kisaillaan, vaikka ei nyt tietenkään joka päivä, mutta kuitenkin, että siinä täytyy olla jo sitten monenlaista kuntoa. Mutta niin, sitten se tuli se crossfitti siihen perään jollain tavalla jatkumona, jossa sitä niin kuin fyysistä harjoittelua ruvettiin näkemään monenaisemmin ja kaipaamaan ehkä sitä monipuolisuutta. Täytyy sanoa vielä tuohon itse asiassa vahvilajeihin, että 87 oli siis Suomen ensimmäiset Suomen vahvin kilpailut. Oliko se joku Herkules Cup, minkä voittajasta myös käytettiin nimitystä Suomen vahvin mies, mutta ne viralliset. Ja Ilkka Nummistohan oli ollut 86 maailman vahvin mies kilpailuissa ja aloittikin ihan hyvin Souta ja Ilkka Nummisto ja sitten oli Hauis repes perhana vieköön siinä. Olisi varmaan pärjännyt ihan mainiosti. Mutta Ilkka Nummisto ja Markku Suonenvirtahan on niitä suomalaisia herrasmiehiä voimailun saralla, ketkä on sitten täällä tehnyt jos jonkinmoista. Ja ehkä pari legendaakin niistä on sitten keksitty jälkeenpäin. Ja ehkä 90-luku oli Suomessa sitten sitä kulta-aikaa näille vahvin lajeille. Mutta miten se CrossFit? Tuliko se nyt 2000 sitten? 2000. Se on tämän vuosituhannen tuotos ja niin kuin Juho sanoi, niin se sai painonnoston uudelleen voimiinsa. Mutta se teki myös ainakin alkuvaiheessa niin aika paljon hallaa sitten tuohon, niin kuin, voisiko sanoa, valmennukselle ylipäätänsä. Ja ehkä jonkinlaista haittaa aiheuttanut myös omalle valmennustyölle. Homma on nyt tasaantunut, mutta jossain vaiheessa kaikki halusi tehdä crossfittiä myös silloin, kun päälajina oli salibändi. Se sai niin paljon osakseen. Minkälainen suhde teillä on crossfittiin? Kumpi aloittaa? Mulla on hyvä suhde. Kyllä mä en ole ollut valmennuksellisesti juurikaan tekemisissä, enkä oman treenin kautta, mutta toki arvostan kovasti heitä, jotka on CrossFitissä niin kuin kovalla tasolla ja urheilevat. Vaativa laji. Ja ehkä CrossFitin tapauksessa erityisesti voidaan myös puhua tämmöisestä moniominaisuuslajista, toisin kuin sitten vaikka näissä maksimivoimalajeissa, kuten joku lisäpainoleuvanveto ja voimannosto. Tietenkin kaikkiin lajeihin liittyy erinäisiä haasteita harjoituskulttuuriin tai muuhun, ja etenkin tietysti jos on nuori laji, niin siinä ne usein vielä korostuu, mutta en mä nyt näkisi, se on ehkä enemmän kiinni siitä, että niiden ihmisten, ketkä on siinä lajin kanssa tekemisissä, täytyy sitten hoksata, kehittää sitä toimintaa kuin niinkään, että se olisi se lajin vika varsinaisesti. CrossFit on mun mielestä myös varsin niin kuin viihdyttävä laji seurata, vaikkei sitä
penkkiurheilisi niin kuin vakiona, mutta joskus kun näkee jotakin näitä isoja kisoja vaikka, niin onhan se niin kuin viihdyttävää katsoa, ja siinä jotenkin se urheilijoiden niin kuin atleettisuus tulee kyllä aika silmiinpistävästi esille, kenelle vaan. Se toi myös jotain sellaista, niin kuin, tai siis sanotaan näin, että se teki monesta harrastajasta omassa mielessään urheilijan, ja silloin on niin kuin sekä hyviä että huonoja asioita. Hyvä on tietenkin se, että opittiin näkemään sitä kokonaisuutta ja ottaa mukaan monipuolisuutta siihen tekemiseen, ja haittana sitten se, että yksilötasolla monet asiat vietiin äärimmäisyyksiin silloin, kun sille ei ollut mitään tarvetta. Mutta voimaharjoittelun näkökulmasta niin toi se toki paljon muutakin hyvää kuin sen painonnoston uuden tulemiseen, ja ylipäätään se kiinnostuttiin levytankoharjoittelusta, ja olisiko se jo niin kuin poikinut myös tähän vallalla olevaan voimanosto, ei nyt voi sanoa ehkä boomiin, mutta voimanostoharrastusmäärän kasvuun, niin mitä nyt 2010 ja 20-luvuilla on sitten taas, mistä mekin ollaan saatu nauttia valmentajina. Niin, kyllä mä uskon, että niin, ja vaikkei nyt varmaan suoraan sillä tavalla, että he jotka olisi CrossFitistä innostunut, niin sitten jotenkin olisi tullut drop-outtia voimanostoon myöhemmin hirveästi, mutta ehkä semmoisessa laajemmassa kuvassa mä näkisin, että nämä kaikki palvelevat toisiaan, että jos fitness- ja kehorakennuslajit saa lisää nostetta, voimanosto saa lisää nostetta, painonnosto, CrossFit, niin ne on kuitenkin sillä tavalla siellä samassa nelikentän samassa kulmassa suht lähellä toisiaan sitten verrattuna johonkin muihin siis urheilulajeihin vaikkapa, että kaikki tavallaan suosio sit sataa myös sinne muille lajeille enemmän tai vähemmän, että ehkä tämmöisenä kilpailutilanteena tulisi ajatella ainakaan. Totta. No mitäs Velu, nyt kun me ollaan katsottu tuonne historiaa ja moni asia on lähtenyt liikkeelle jo yli 100 vuotta sitten tai jopa siitäkin yli, niin onko tämä kuluva vuosituhat tuonut meille mitään uutta ja merkittävää, ehkä jonkinlaista alkua jollekin uudelle, mitä tullaan tulevaisuudessa näkymään, vai onko tämä mennyt siihen, että ollaan vahvistettu vanhoja arvioita? Joo. Tosi simppeli kysymys. Ota siitä semmoinen minuutin nopea tyhjentävä vastaus. Joo, no jos miettii ihan puhtaasti sellaista niin kuin käytännön alaa, niin on ehkä vähän niin kuin, no, mulla on ehkä vähän sellainen pessimistinen asenne, että ei ehkä niin paljon kuin mitä moni antaa ymmärtää, mutta toisaalta niin sitten ehkä semmoinen, millä on ollut vaikutusta, niin on ehkä sitten just tämmöisen näyttöön perustuvan valmennuksen nousu sinällään, että niin kuin sekä hyvässä että pahassa. Että niin kuin ihmiset on kiinnostuneempia liikuntatieteestä kuin koskaan. Ehkä nyt ollaan siinä pisteessä, että se vaaka alkaa kohta heilahtaa toiseen suuntaan, mutta niin kuin se on mahdollistanut myös sit paljon, että me päästään vihdoin käsiksi niin kuin tieteen alana niihin urheilijoihin. Et se on ollut hyvin sellaista luksusta niin sanotusti joskus aikaisemmin, että paljon ollaan tutkittu niin kuin yliopisto-opiskelijoita ja jenkkifutareita ja kaikkia, mihin on vaan niin kuin, strength and conditioning niin kuin valmentajilla on ollut sitten pääsyä, mutta nyt taas sitten kun tieteestä on tullut liikuntatietenkin puolella vähän sellainen mainstream juttu, niin on sitten helpompi rekrytoida ihan oikeasti niin kuin alansa huippuja, kovia nostajia, ihan maailman luokan tason voimanostajia ja kehorakentajia ja niin edelleen. Ja sitten toisaalta niin se mahdollistaa ehkä tällaisen spesifimmän tiedon. Mutta sitten taas niin kuin, toki siinä on aina sitten kääntöpuolena se, että niin kuin ihmiset tulkitsee asioita enemmän nyt sosiaalisen median ja muun myötä ikään kuin toisten tahojen kautta, ei niinkään enää sitten siitä alkuperäisistä artikkeleista, vaan että siinä on yleensä 1 tai 2 tai paljon enemmänkin välikäsiä sitten jakamassa sitä tietoa, niin se tieto usein sitten muuttuu ja siinä on sitten taas omat haasteensa. Mutta tieteen saadaan niin kuin spesifimpää tiedettä sille meidän valmennustoiminnalle, niin se on ehkä ollut yksi iso juttu omasta mielestä. Se on aika hullua, niin kuin sanoit, että kun siitä tutkimuksesta on tullut mainstreamia tai sen kautta elämisestä, niin sitten niin kuin tavallaan osasta tutkijoita on tullut jonkinlaisia rokkitähtiä
isommassa piirissä kuin mitä voisi olettaa, että ei pelkästään siinä niin kuin suoraan omassa lähipiirissään tai tutkijoiden keskuudessa, vaan ihan niin kuin tavallisten harrastajien ja ketkä pikkusen osaa sitä maailmaa seurata, niin niiden joukossa. Ja tällaista ilmiötä ei varmasti ole ennen kuin tällä vuosituhannella tai jopa ihan vasta niin kuin viime vuosikymmenellä havaittu. Mites se Velu, itse nyt kun sä oot kiinnostunut ja suuntautumassa selkeästi itse sinne tieteentekijäpuolelle, niin kun sä mainitsit tuossa, että heiluri saattaa heilahtaa jossain tapauksessa myös liikaa sitten toiseen päätyyn, niin mitä sä niin kuin käytännön tasolla ajattelet, että se tarkoittaa vaikka tällä hetkellä tai viime vuosina sitten, jos ajattelee, että se evidence-based käsitteenä teki tosi hyvää silloin noustessaan, mutta näetkö se siinä jotain sitten tämmöisiä kompastuskiviä sitten käytännön kentällä tai ammattilaisten keskuudessa, tutkijoiden, valmentajien? Mitä sä konkreettisesti näet se itse? No, vaikea ennustaa mitään, mutta toisaalta se muutos on jo vähän niin käynnissä, että se mitä on havainnut paljon, niin ylipäätään niin kuin alalla kuin alalla ehkä sellainen tieteen kieltäminen tai denialismi, se on ollut kasvussa sitten koronan jälkeen erityisesti. Ja nyt tosissaan, kun sitä evidence-based rumpaa toitotetaan koko ajan ja sitten niin kuin sanoin, niin on enemmän välikäsiä, jotka sitä tuo, ei ehkä niitä oikeita tieteentekijöitä. On toki niitäkin, mutta harvemmin sitten suoraan niiltä tulee se tieto, niin kuin se viesti muuttuu ja se on tosi hajanaista ja ihmiset ei ymmärrä, miten tiede toimii. Se on se sama ilmiö periaatteessa, mikä tapahtuu iltapäivälehtien myötä, että havaitaan, että okei, yksi uusi juttu tulee pintaan ja sitten tulee toinen, sitten tulee kolmas, joka kumoo sen ja ihmisellä alkaa mennä luotto siihen tieteeseen ja sitten kun ei oikein osata tulkita sitä, että ei tiedetä, mikä on yksittäisen tutkimuksen arvo siinä kokonaisuudessa ja niin edelleen, sitten taas aletaan palaamaan siihen juurille ja taas niin kuin aletaan enemmänkin sitten katsomaan, että mitä ne kovimmat podarit tekee ja aletaan päästä täysin samaan, mitä oli joskus 2000-luvun alassa. Että okei, no mitä tekee nyt sitten tämän hetken olympiavoittaja ja kopioidaan sitä. Ja sitten taas toisessa ääripäässä, niin sitten taas tällainen liikakirsikan poiminta ja tieteeseen pohjautuminen, niin yritetään etsiä sieltä vastauksia, mihin tiede lähtökohtaisesti edes ole suunniteltu, niin takerrutaan sitten sellaisiin asioihin, millä ei ole ehkä painoarvoa ja niin kuin mitä on huomannut myös niin kuin ihan omassa treenissä tai sitten valmennettavilla tai ylipäätään sosiaalisessa mediassa, niin se vie vähän ehkä sitä hohdokkuutta siitä treenaamisesta, että aletaan vaan optimoimaan kaikkea ja tavallaan unohdetaan ne perusteet ja niin kuin loppupeleissä, mitä me tieteestä tiedetään, sitä, että treenaa kovaa riittävä määrä sarjoja viikossa ja tee harjoitteita, jotka on järkeviä sille tavoitteelle, mitä sä teet tai haluat siltä harjoittelulta saavuttaa. Oikeastaan sen spesifimpää tietoa meille ei nyt loppupeleissä varmaksi voi jakaa, niin se, että pyritään niin kuin optimoimaan kaikki, niin se voi omalla tahollaan sitten viedä sen fokuksen pois siitä, mikä on oikeasti tärkeää. No joo. Mutta toisaalta mun pakko sanoa tuohon, että sitähän on tehty voimaharjoittelun parissa jo kauan ennen kuin on minkäänlaista tieteellistä lähestymistapaa ollut siihen. Tai sanotaan, että vaikka olisi ollutkin jo siihen vaikka niin kuin 80-90-luvulla ja etenkin internetin tulon myötä, niin sehän on nimenomaan ollut voimaharjoittelun jonkinlainen niin kuin harrastajien lempipuuha, se optimointi ja se, että niin kuin mietitään sitä harrastusta ihan muualla kuin pelkästään siellä salilla. Tämähän on näkynyt ihan vaikka siis näillä niin kuin keskustelupalstoilla, mitkä oli 90-2000-luvulla suuressa suosiossa. Ja vähän sitten niin myöhemmin vasta tuli se tavallaan tiedepohjaisuus siihen mukaan. Et mun mielestä se spekulointihan on niin kuin herkullinen osa sitä harrastusta. Sitten totta kai mennään niin kuin riskilinjoille, jos ruvetaan väittää, että jotkut asiat niin kuin pohjautuu, tai että ne on vaikka ainoita oikeita vastauksia, koska ne pohjautuu tieteeseen tai jotain muuta. Koska sehän on tavallaan sitä tieteen periaatetta vastaan jo silloin. Kyllä. Joo, varmaan tuo liittyy myös niin kuin kaikkiin harrastuksiin ja mielenkiinnon kohteisiin se tietynlainen tarve ylianalysoida sitä teemaa, oli se sitten videopeli tai TV-sarja tai mikä vaan, niin sitten kun siihen hurahtaa, niin tekee mieli samanmielisten kanssa jauhaa loputtomaan asti sitä, että mikä olisi ollut parempi juonenkäänne.
Joo, eihän tämä siis missään nimessä uusi ilmiö. Mä kuvittelisin, että se on vain vahva osa ihmisluonnetta. Että jo siellä antiikin Kreikassa ollaan seurattu, että mitä vahvimmat gladiaattorit ja muut vastaavat on tehnyt. Ja toiset sitten kilpailijat olympialaisissa ja ensimmäisissä tuollaisissa vastaavissa tapahtumissa on pyrkinyt kopioimaan, mitä muut tekee ja pyrkii löytämään sitä optimaalista reseptiä siihen oman toiminnan kehittämiseen. Että ei se silleen ole missään nimessä uutta. Ehkä vaan se, mikä tässä on sitten just se Taylorin kiepahduksen kauppa, just se, että ruvetaan sitten kieltämään tiedettä ja taas palaamaan siihen lähtöruutuun. Se nyt on vaan semmoinen tavallaan vaikutus sillä, että jos joku nyt viedään äärimmilleen, niin se on pakko tulla takaisinpäinkin sieltä sitten. Sitä tässä nyt odotellaan. No se on vähän liian tylsä vaihtoehto. Toivotaan, ettei mennä siihen. Ainakin kaikki meidän kuulijat niin ymmärtää väistää sen kiven. Ja pysytään tällä tiellä, mutta ei lunasteta mitään ehdottomia totuuksia silloin, kun ei ole siihen mahdollisuutta. Mä luulen, että me rupeaa tämä paketti olemaan kasassa. Varmaan jäi paljon sanottavaa, ja jos siellä kuulijoille tuli mieleen, että mitä olisi pitänyt täydentää, niin kannattaa pistää meille palautetta aiheesta. Ja itse asiassa meillä on tullutkin jo muutamia hyviä kysymyksiä harjoitteluun liittyen, ja napataan ne ensi kerralla kuulijakysymykset mukaan ohjelmaan, ja saa myös antaa ideoita siitä, että mistä aiheesta keskustellaan. Me ei sitä vielä tiedetä, mutta onko herroilla mitään lisättävää tähän itse aiheeseen, voimaharjoittelun historiaa, vai mennäänkö tällä? Mun puolesta mennään tällä. Tämä on varmasti semmoinen aihe tosiaan, että tästä voisi sitten jatkaa yksittäisiin tapahtumiin ja henkilöihin vaikka kuinka, mutta ehkä me säästetään ne sitten semmoisiin erillisiin jaksoihin, jossa sitten käsitellään vaikka heitä ja näitä asioita sitten vielä niin kuin erikseen. Tämä tämmöisenä yleisenä aloituksena. Joo, ehkä onko Velu tyytyväinen? Tärppinä niin kuin kiinnostuneemmalla voisi heittää, että jos tämä aihe on lähellä sydäntä, niin Jan Todd, Terry Todd, 2 nimeä, jotka kannattaa googlata, että he on nimenomaan tällaisen fyysisen kulttuurin tutkijoita, että heiltä löytyy ihan niin kuin journaali, joka keskittyy nimenomaan voimaharjoitteluhistoriaan, useampi kirja, paljon materiaalia ja ihan tällaisia niin kuin virtuaalisia näytöksiäkin jopa Stark Centeriltä, että voi niin kuin niitä googlailemalla päästä näkemään, että mitä se voimaharjoittelu on ollut joskus aikoinaan. Ihan mielenkiintoista tavalla. Loistava tipsi. Ja jos voimaharjoittelu kiinnostaa valmentajana, niin meillä on tarjolla sekä mentorointia, ja mentoroinnissa pääsee Velun ja Juhon ja minun oppiini ihan yksilöllisellä tavalla, ja sitten toukokuun lopulla on tarjolla kuntosaliharjoittelun syventävää ammattiosaamista Lahdessa. Käy tsekkaa ensi kertaan. Kuulemiin. Kuulemiin.